Rakas, ihana sinä. Tiedän, että oivalluksesi on tuottanut helpotusta ja tuskaa. Totuuden näkeminen ei ole aina helppoa eikä kivutonta. Olet kuitenkin rohkea, kun otat sen vastaan ja toimit sen mukaan. Et suostu enää itsepetokseen, etkä elämään pelkästään toivon ja lupausten varassa. Olen hirveän ylpeä sinusta. Totuuden tie on usein kivinen sekä itselle että muille. Se, joka sanoo ääneen sen, minkä tuntee ja näkee, rikkoen toisten rakentaman illuusion, joutuu usein syntipukiksi ja eristetään joukosta. Se ei ole kuitenkaan estänyt sinua sanomasta totuutta ääneen ja olemaan enää lähtemättä mukaan valheelliseen tarinaan. Olet joutunut pohtimaan paljon totuuden puolia ja punnitsemaan sitä, mikä on totta. Jos muiden mielestä keisarilla on vaatteet päällä, joita sinä et kuitenkaan näe, onko se silloin totuus? Onko oikein kertoa se ääneen, että et sinä näe kuin alastoman keikarin, vaikka kaikki muut vakuuttelevat kilpaa vaatteiden villamaista pehmeyttä? Onko totuus katsojan silmissä? Ja jos on, niin kenen? Se, joka ei näe, vai sen, joka haluaa nähdä? Et julista totuuttasi ainoaksi, vaan kerrot rehellisesti ja usein lempeästi havaintosi ääneen. Jos et näe tai tunne jotakin, et sitä enää piilottele, vaan kerrot sen ja tarjoat samalla myös muille mahdollisuuden avata silmänsä näkemään tilanteen. Ne, jotka haluavat uskoa edelleen tarinaan vaatteista, jatkavat huolimatta siitä, että joku on sen kyseenalaistanut. Havaintosi ääneen kertominen harvahduttaa liikkeelle ne, jotka alunperinkin epäilivät koko tarinaa, mutta eivät syystä tai toisesta uskaltaneet kertoa havaintojaan. Et pelkää enää yksin jäämistä, eristämistä tai ulkopuolelle jättämistä, sillä se sinulle on tehty jo monesti. Olet kuitenkin joka kerta selvinnyt siitä hengissä, sillä olet onnistunut löytämään heimosi. Siksi uskallat kertoa havaintosi keisarin uusista vaatteista, sillä olet ymmärtänyt, että totuus ja rehellisyys on ainoa keino löytää yhteisö, jota kaipaat. Et tarvitse enää valheellista tarinaa selviytyäksesi, mutta et myöskään tuomitse niitä, jotka tarvitsevat, sillä joskus olit yksi heistä ja sen tarkoitus oli pitää sinut hengissä.